No niin, ja uikin vähän päiväkallis on sulla tänään. Nyt tällä kertaa jatkettaisiin Uncharted Lost Legacyn läpi peluta. Osaa 13 mennään ja pikkuhiljaa alkaa luissa, niin alkaa vähän tuntua, että me aletaan lähestyä aika lailla pelin loppua kohta. En ole siis kattonut tästä mitään eteenpäin, mutta kun on kattonut muiden tavallaan YouTubetta ja on voinut katsoa soittolistoja tästä pelistä, niin siellä on nähnyt, että tämä tulee kestämään ehkä noin tunti pari päälle, en tiedä, tunti vai kaksi riippuu, eli muutamat jaksot vielä luvassa. Ja tosiaan viime kerralla tultiin tänne näin, tänne paikkaan. Mitä me edes tehtiin viime kerralla? Täytyy itse asiassa katsoa. Tultiin tänne paikkaan sieltä sinne luku, tää uusi luku tuli Lost Legacy. Ja siellä sitten uitiin jonkun verran ja nyt me sitten tänne saavuttiin. Tuli vähän pidempi jakso, 40 minuuttia tuli tässä viimeksi. No okei, se on semmonen perus, mutta 40 minuuttia mun mielestä ehkä menee semmonen hyvä raja. Sitten 50 minuuttia vähän liian pitkä. Toisaalta 30 minuuttia jos sopiva, mutta tässä Unchartedissa joskus joutuu vähän pidempiä jaksoja vetämään. Ja yleensä kun minä kuvaan jakson, se tarkoittaa, että se lopusta pari minuuttia, alusta pari minuuttia minä höpötän. Ja joo, tosiaankin, lähdetään jatkamaan läpipeluuta. Ja tähän jäätiin suunnilleen viime kerralla tonne alas. Taittiin kyllä lopettaa. Ei kun ei, me ei pysty hypätä. Ja tätä pyöritettiin. Käytetty I'll give this a spin. uudestaan. Tää kättä liikuttaa. End is moving. Be more specific. Right hand. Lower. Right hand. Maybe it's because this statue's enormous. But I just now noticed Shiva's got a king cobra for a necklace. Kyllä, tämä kyllä puhuttiin eilen tuota uudestaan. That's Vasuki, a king of the Nagas. Entities that take the form of the King Cobra. It shows his control over fear and death. Hmm. Cobras were always my favorite snake. Don't think I have a favorite snake. Nugget, kyllä. Hmm. Now what's that up there? One thing at a time. Right. Asia kerralla. Kyllä. Ja tosiaan tämä päivän puheenaihe on semmonen, että now what? Well, there's got to be more to this. Just need to figure out. Pahoittelut tyskäystä. Tämä päivän puhe on semmoinen, tavallaan en tiedä, onko hyvä asia ottaa tämä esille. Jos joku ei ole katsonut, mutta tämä on osa 13, niin veikkaan, että tähän mennessä kaikki on katsonut. Mutta tosiaan spoileri alertti. Tässä videossa puhutaan Star Wars The Last Jedi Jedistä elokuvasta. Kävin tänään tosiaan 16.12. kävin katsomassa sen tuossa isän kanssa, niin ajattelin, että siitä voitaisiin puhua fiilikset tälleen, koitetaan avautua siitä elokuvasta mahdollisimman paljon, mitä nyt pystyykään, niin koitetaan siitä sitten avautua sitten. Tännekö se halusta mennä? Niin. Tosiaan spoileri alertti, että jos et ole katsonut Star Warsia, niin käy se katsomassa tai. Sitten voit kuunnella kaikki spoilerit. Tosiaan, sinulla on varoitettu spoileria tulossa Star Warsista, jos tässä kerkee puhua siitä leffasta. Tosiaan, Star Wars The Last Jedi kesto noin. Me päästiin vähän yli jotain. Se alkoi puoli kahdelta. Ja tota. Alkoi puoli kahdelta ja päättyi sinne vähän yli neljän jälkeen. Käsi. Ja puoli kahdesta sinne vähän yli neljään. Eli noin 2-3 tuntia kesti noin sitten se elokuva. Ja mitä mieltä minä olin siitä itse elokuvasta? Se oli musta ihan. Aha, kyydissä. Jaa, niin tuo idea, että se menee jojo.
Alright. Miksi sä sitten mennä tänne päin? Täällä on AR. Tai sitten ei oo. Se on harautusta. Se AR jossain muualla. Tunnettu, voittamatta. Mutta elokuva, mitä mieltä oli itse elokuvasta Star Wars The Last Jedistä? Mun mielestä se oli ihan hyvä, mutta se jätti... Siinä oli muutamia semmosia juttuja. Mä en tiedä, mulla ei ollut sinänsä mitään ootoksia. Olin odottanut koko vuodesta leffaa, mutta en pettynyt. Mutta se ei ehkä mikään ihan paraskaan ollut. Mutta erittäin hyvä kuitenkin. Voisin sanoa, että kyllä mä siitä tykkäsin. Sitten niin kuin kokonaisarvosana näin sitten osas sanoa, että... Kokonaisarvosanaksi en sitten osas sanoa, että paljon siitä niin kuin... Kaikki kunnossa. Kokonaisarvosana en sitten osas sanoa siitä, että... Mitä niinku antaisin siitä. Että sitä... Koitetaan sanoa tässä mun avautumisen lopussa sitten. Mutta mitä nyt ensimmäisenä... Pitää miettiä kategorioita tai miten lähdetään sitä avaamaan sitä tuota leffaa, niin... Bet I need to do the same on the other side. Safe bet. I'll wait here. Sure thing. Ai, se ottaa tässä. Niin. Hahmoista, jos lähdetään. Totta kai siinä on vanhat kunnon Rey, Finn, mitkä on Star Wars The Force Awakensista tutut hahmot. Leia on mukana totta kai, ja nyt te vähän niin kuin... Kuka ei ollut vähän aikaa, niin lukee Skywalker. Ei ollut Force Awakensissa kuin lopussa. Ja miettikää paljon se tyylin tienskin siitä. Ja nyt se oli tässä osassa. Hän oli yksi päänäyttelijöistä. Hän oli tässä elokuvassa siis näyttelemässä. Ja kai BB-8, BB-8 oli mukana. Hän oli... Tuolla AR. Hän oli tässä totta kai... Totta kai mukana. BB-8 ettikin vanha, meidän vanha tuttumme. Sitten siinä oli se, se uusi lentäjä, mikä tuli tuosta Force Awakensista myös. Poe Dameron. Kyllä. Sitten siinä tuli uutena, semmonen joku kiinalainen. Norsulluiset shakkinappulot. Nice. Tuli semmonen vai japanilainen. Nyt on se sanoa japanilainen. Siinä oli se, niin kuin hänen äitinsä ja tyttärensä, hänen äitinsä kuoli hyvin alussa elokuvaa. Mutta heillä oli yhteen semmoinen medaalionkin tavallaan molemmilla. Se tuli uutena hän. Sitten semmoinen yksi ala mestarinaami, jota muuttui, mikä onkaan, niin hän tuli tavallaan sitten, hän tuli sitten tässä niin kuin uutena haamuna myös. Ja näin niin ajattelinkin. Ja ei siinä oikeastaan muuta. Siinä oli, tässä elokuvassa oli paljon, jos hahmot käyvät läpi, niin uusia eläimiä. Oli jonkun verran jonkinlaisia kentaurinta, ei kentauri, nyt tulee kuin Narnia. Jonkinlaisia hevosen oloisia muotoja, eläimiä. Ja sitten siinä oli semmoisia kettuja, kristallikettuja. Kristalliketuiksi mä sanoisin, näytti, että ne on täynnä kristallia. Sitten semmoisia pieniä lintuja yhdeltä saarelta, sitten samaiselta saarelta, sitten semmoisia jonkinlaisia muinaisia asukkaita. Ne oli aika pieniä, mä en tiedä miksi niitä kutsuttiin siinä, mä muista. Ja mitäs muuta. Sitten oli yksi pieni lapsi oli lopussa. Se oli tasavallan sormusta joku tämän tyyppinen. Se nyt tiedät, onko siitä, tullaanko me sitä näkemään parin vuoden päästä sitten, kun uusi osa tulee. Tai jatko.
Ja. Niin. Siinä aika lailla nuo hahmot. Itse asiassa unohtui vielä tuo Vuki oli totta kai mukana. Ja sitten tuo itse Kylo Ren. Ja sitten tää uusi Supreme Leader, yksin valtias, se mitä me nähtiin muistaakseni. Force Awakens nähtiin vain pientä pätkää siitä, nyt se on niin kuin nähti in live, niin kuin tosi toimissa niin kuin nähtiin tämä henkilö. Tosi toimissa nähtiin tämä henkilö sitten, mitä tää tekee? Oh god. Se yhdistää tohon nuo. The light is shining on that statue across the way. Oh, guess we're not done. When the Hoysala want to protect something, they don't do it halfway. Come on. Mä ajattelin, että en olisi... Oh jumala, mikä hyppy, kunnon tartsan hyppy. Tätä täytyy todennäköisesti kääntää. Joo, ja nähtiin tää uusi pahis, niinku Kakolt ja Kylorenia, niin hänet nähtiin sitten tässä. Hänet nähtiin tässä. Nähtiin uutena. Uutena henkilöllä. Tässä sitten ja mitä tässä niinku mitä sitten lähdetään käymään vaikka tää on vähän hassu arvostelu, kun samaan aikaan pitää pelata tälle lähtee miettimään sitä elokuvaa läpi. Elokuva alkaa sillä niin... No, ehkä me ei käydä siitä sen tarkemmin. I've got an idea. What are you doing? Improvising. Hang on. You got that? Yeah. There. You make a phenomenal statue. Get over there. This thing's heavy. Right. Ottaa kuvaa. Really? Voi juma. Sitten elokuvan planeetat. Siinä tuli yksi kaksi uutta planeettaa. Yksi missä oli semmoinen kuin kauppapaikka tavallaan. Mihin piti... Missä he koittivat löytää semmosen mestarinaamion ja... Ai niin, me nähtiin se yksi pieni tyyppi, mikä oli Force Awakens siellä yhdessä kylässä, kuka siitä neuvoi sitä valokaapelista. Hetkonen, tässä nyt on joku juttu. Pitääkö tää ollenkaan vielä liikuttaa vai miksi tää... Ja uusia planeettoja oli. Okei, ehkä tota ei pidä vielä. Onneksi täällä voi tartsensoida. Sanotaan, että mun muisti aika huono tällä hetkellä. Sitten... Sen jälkeen kun... Ne on tota noin niin... Tunnettu, voittamaton. Sitten, mitä muuta hahmoista?
No, tarina, tavallaan tässä on tarinankaan sillä, että tasavalta, heillä on niinku tukikohta ja viholliset ovat löytäneet tukikohdan, näiden tukikohdan, missä tämä republikon. Sitten kun he ovat löytäneet tämän tukikohan, he aikovat tulittaa sitä Poe Dameron, tämä lentäjä. Sitten päättää yksi jolona mennä räjäyttää pommilasteilla tämmöisen ison aluksen, mikä aikoo just tuhota niiden tukikohdan. Sitten siinä käy niin, että ne menettää isoja tappioita siinä, kun ne koittaa hyökätä sinne pommittaa sen paikan. Ja sitten siinä oikeastaan jää yksi semmoinen, siinä ei ole semmoisia uusia aluksia, siinä tuli semmoisia, mitkä niinku tiputtaa pommeja, niin niitä jää enää yksi siinä. Okay. Ja se kuka siellä. Mitenköhän tää täytyy saada oikein? Aa, no niin. Sitten kun he sitten saavat siellä, kuka on kyvissä siellä pommittaessa, niin sitten siellä on semmoinen kaukosääri ja sitten silloin tytäristä niin uhrautuu siellä ja kaikki pommit tippuu, niin saa räjäytettyä sen. Mutta sitten ne kuitenkin kerkee ampua sen tukikohdan ja ne kerkee evakuoimaan pois sieltä tukikohdasta onneksi. Ja sitten siinä alkaa niiden pakoreissu. Sitten ne hyppää tuonne hyperavaruuteen. Hyperavaruus. Mikä se nyt on? Hyppyavaruuteen tapahtuu. Okei, tää on hyvin vaikea. Tuohon täytyy saada. Hyperavaruuteen hyppäävät sitten ja niin kuin karkuun näitä vihollisia. Ja sitten kun he tulevat pois sieltä, he pääsevät johonkin planeetalle, sitten viholliset jälleen kerran löytävät, koska heillä on tämmöinen uusi tekniikka, tämmöinen, millä voidaan paikantaa hyperavaruudesta käsin, ketkä ovat loikanneet, voidaan paikantaa aluksi. Sitten he löytävät heidät, alkaa takaa jahti. He aloittavat noin niin tulittamaan sitten näitä näitä vastustajia, eli hyviksiä. Sitten mä sanon nyt näille nimityksille. Tulittavat heitä, heillä alkaa aluksia pikkuhiljaa tippua, heillä loppuu bensat niistä. Sitten heillä on yksi vaihtoehto, että hyppäävät syrjäiselle planeetalle, mikä on vieressä. He alkavat sinne evakuoimaan, yksi uhrautuu. Ja hän hyppää hyperavaruuteen sillä, että hän menee kohti isoa niiden suurinta alusta, missä on oltu juuri Reijon ja Rei ja Kyloren ovat taistelleet tämän yksivaltian, hän kuoli, hänet on tapettu siellä. Niin, hänet on siellä hoidettu. Ja tavallaan tämä yksi menee kohti tämä iso alusta, hyppää niin kuin hyperavaruuteen. Menee se kohti, se menee rikki kaikki siellä ja sitten sillä keinon pääsevät pakenemaan sille vieriselle planeetalle. Siellä on vanha tämmöinen asema näille tasavaltalaisille. Vanha asema on siellä ja nyt tää saa vissiin. Okay, that did something. So I can put this down? No, wait for it. What's happening? I can't see from over here. Just hold still for just a sec. All this water. It's a cleansing ritual. What's happening? Oh, you can put down the mirror now. Oh, shit. They found us! Get ready! Shit! Oh, no, not hurry! Get up here! Okay, got enough. Go!
Juhuu, vissiin räjäyttävät paikkaa. Menevät sitten tällä planeetalla. Ja tässä väliin siis tapahtuu kaikkea, että ne niinku ovat nää ovat sitten tuolla... Nää Rey ja Luke ovat sitten täällä, mistä Luke löydettiin syrjäiseltä planeetalta, saarelta, ja siellä sitten... Siellä on vähän konflikteja näiden kahden väliin, että Luke vähän vastustaa, että se ei halua kouluttaa enää ketään jedejä, ja... Se on, siellä tapahtuu muun muassa, mitä tässä oli, että siellä paljon... Tässä elokuvassa paljon, niin kuin mun mielestä... Oli aika paljon tämmöistä tarinaa, tämmöistä puheet oli ehkä vähän vähemmän sitten. Ja... Niin. Puheet oli sitten, tämän on vähemmän ehkä taisteluista tämän takia, kun tässä oli paljon noita tarinaa. Ja... Mitäs muuta? Oi, paran pistooli. Pistooli, ammuksia. Sitten kun he ovat syrjäisellä planeetalla, niin sitten sinne ottavat alukset ja aloittavat hyökkäyksen sinne. Sillä välillä he ovat linnoittautuneet yhteen. Siellä on ihan semmoinen iso muuri tavallaan, että mihin ei voi niinku... Ei voi päästä. Ouch. Ja haulikolla taas tulla. Niin, sitten heillä on semmoinen iso tykki, mikä saa sen muuri rikki. Sitten he ovat just menneet tämmössä toivoa, että se on viimeinen. Sieltä ei pääse mitään muuta kautta. Siellä kun se yksi reitti ulos, minkä he ovat, niin kuin on saarettu. Sitten siellä onkin toivoa vielä ja sen tulee Luke ilmestyy. Niin kuin melkein tyhjästä tavallaan. Se oli vähän semmoinen, okei, tuo Luke tuli varmaan jollain ihme aluksella tai jollakin tuli sinne. Sitten se meni sinne niiden kaikkien vihollisten eteen. Niillä oli niinku ATTT, mitkä olikaan nää isojalkaiset. Ja sitten menivät... Sillä sitten menivät sinne... se meni... Sitten Luke käveli niitten kaikkien vihollisten eteen. Sitten Kylo Ren on silleen, kaikki ammutte Lukea nyt. Auts. Sattuu. Sitten he aloittavat... Aha! Terve! Sitten he aloittavat ampumaan. Aloittavat ampumaan, sanoo, että tulittakaa täysillä Lukea. Kaikki tulittavat. Siinä mä ajattelin, että okei. Tässä kohtaa Luke varmaan kuolee. Sitten. Kaiken tulituksen jälkeen se vaan pyyhkäsee hihoa. Eipä se tuntunut missään. Ja... Se oli semmonen, okei. Sitten sen jälkeen se itse Kylo meni sinne eteen ja ne alkaa vähän niinku miekkailee. Ei edes paljon miekkailee, ne vähän niinku väistelee, vaan se oli semmonen, okei, no, tässä ei mitään. Sitten se yhtäkkiä vaan niinku ihan siinä yhdessä kohtaa Kylo niinku lyö sitä mahaan sitä Lukea. Sitten siinä oli semmonen, alright, tää teki uhrauksen. Tarina on se, että miksi se meni siihen eteen, että pääsevät karkuun nämä muut sillä välin. Semmoista, ne löysivät joku tunneli, mistä pääsevät sitten karkuun. Niin. Sitten tuo... Republic pääsee sitten tavallaan karkuun sinne yhtä takakautta, missä ottaa Rey. Ja tuo Wookie ottaa siellä vastassa aluksella. Sinne kaikki pääsee sitten turvallisesti ja pääsee tavallaan siitä pakoon. Mut sitten siihen vielä, että se lukee... Siellä eessä, kun se löi sitä mahaa, niin siinä ei tapahtunut mitään. Sitten kun koitti uudestaan lyödä, se Kylo Luken, niin sitten se vaan niinku lävisti se maha. Sille, niinku, se niinku ei ollut oikeasti siinä. Siinä huomasi, että tai joku kangastus. Sitten se siirtyy sinne saarelle, siirtyy se kuvakohtaus, että Luke onkin, se onkin niinku harhauttanut. Se on vaan niinku saanut itsensä jotenkin sinne. Siitä mä en tiedä, että se on ollut aika niinku next level shit ja saanut itsensä tolleen niinku harhautettua sinne, niinku, että se oikeasti olisi siellä. Mutta se ei oikeastaan ole, vaan se oli semmonen hologrammi mun mielestä, minkä sillä on itestään niinku sinne. Sitten tää hologrammi katoaa, sitten on silleen no, sit se lukee siinä kertoo, että tänään syntyy uusi tasavalta. Tai ei tasavalta, kun tuo vastarinta. Ja minä en ole, ja se ei ole viimeinen jedi ja tälleen näillä alalla. Ja sitten kun se on
tämän jälkeen kun se lopettaa sen kaiken, että se on tota, kun se lopettaa tän, että se on tehnyt tän teleportin, niin tai testään tän kangastuksen, että se on siellä saarella ja vähän aikaa siellä lepää ja sitten se yhtäkkiä haihtuu ilmaan. Eli Luken aika päättyi. Sitten siitä tuli nimitys Last Jedi, tai Rey oli ainut Jedi, joka sitten jäi. Tästä syystä. Oh god. Rip. Asau taas varmaankin. Well, now that was quite the fall. You had me worried. Come, it's time for a reunion. He wouldn't give you up, despite my efforts to persuade him. Sam! Jesus. Hey, you made it. Dude. It's all right. He is like a girl. It's not right. How about we get these cuffs off and I'll show you how girls hit. The hell is she doing here? You said find help, I got help. I must admit, you are quite the schemer. First you steal my disc, then you have your expert run me around in circles, huh? That's clever. Perhaps there's a little Indian blood in you after all. Let's finish what we started. All right, all right. So, Nadine Voss. Don't talk to me. I was gonna say, you look good. Was I not clear? What's that smell? Oh, I'm sorry. I haven't exactly had access to running water and soap recently. Jälleen kerran nähdään Samia pitkästä aikaa. Saved my ass more than once, yeah. Ja mennään koko ajan syvemmälle. Anteeksi, keskeytys. Many, many times. And to be fair, you two tried to do the same to her. Yeah, but that's not the point. The point is that the second we turn our backs, there will be a knife in there. I can hear every word you're saying. I know! I trust her. You know what? Fine. I guess I'm just a little bit irked that we are walking away with nothing. But I guess you know what that's like, right? Oh, my. Real classy, thank you. Time and place, children. More that came from. Bike racks after school. Ugh. Just hurry up. Kolme miestä vaan. Loppuuko miehet kesken? Miksi mun pitää tähän? Oh god. Oh. That's ominous. It appears the kings have one final test. Looks like you won't be needing us, though, so we'll just be on our way. Oh, on the contrary. Surely you know the story. You see, Shiva gave Parashuram a mighty axe that struck Ganesh in the face, bringing Shiva's son, one of the greatest of the gods, to his knees. Another casualty of war. Don't. Seriously, Chloe, he's just gonna kill! He's right. But if you refuse, you will watch them die, inch by inch. All right!
Älä tee sitä. Chloe, don't! Nothing over here. You'd better not be stalling. Mitä tässä tapahtuu? Mitä tässä tapahtuu? Tehdään sille, että tähän kohtaan jatketaan ensi jaksossa ihan vaan jännityksen vuoksi. Siitä Star Warsista puhutaan nopeasti vielä, että Reine ovat siellä saarilla välillä ja tässä on kyllä paljon kaikkea kertoa, mutta en kerkeä tähän jaksoon olisi kerkeä ja siihen pitäisi täysin niin kuin syvällisesti mennä sitten ja mutta muuten ihan jees leffa tavallaan suuremmat spoilerit lukee niin kuin haihtui siinä ja sitten kaikki muut aika lailla selvisi, Leijakin selvisi siinä vielä ja sitten se yksin Supreme Leader kuoli ja mitäs muuta. Muuten tykkäsin kyllä. Hyvät taistelut, oli kyllä ihan kivat taistelut. Ehkä pikkusen olisin kaivannut enemmän. Tässä leffassa oli huumoria oli välillä. Se oli aika hauska lisä. Tässä oli joissain kohdassa pikku vitsien heitto oli. Se nauratti sitten ja mitäs muuta. Sitten. Ja ehkä sopiva mittainen leffa. Ja. Tässä oli aika paljon sitä tarinaa paljon. Oltiin siellä saarella ja siellä lukee nämä reipuhut keskenään. Ehkä pikkusen olisin kaivannut enemmän jonkinlaisia niin kuin maataistelukohtauksia. Tai jonkinlaisia tämmöistä. Tässä aika paljon oli niin kuin tätä avaruustaistelua. Että ei ollut niin kuin semmoisia perus mitä maalla käydään niin kuin sotilat vs. niin kuin jalkaväki meininki, että siellä ollaan vastakkain sillä pyssyllä, vaan enemmän tästä avaruustaistelua. Sitä ehkä olisin kaivannut enemmän, mutta sitä voi tulla nähdä sitten todennäköisesti ehkä 2 vuoden päästä, koska nythän on tulossa Star Wars ja sille, että vuoden päästä tulee semmoinen väliosa, mikä sijoittuu joidenkin Star Warsin väliin, niin kuin Rogue One sijoittui sen 4. oliko se 5. leffan väliin tehtiin. Ja nyt tuli tää The Last Jedi, että 2 vuoden päästä tulee sitten ihan uusi osa sitten, että sitä odotellessa. Mutta joo, päivän kysymys kuuluukin, oletko sinä käynyt katsomassa Star Wars The Last Jedi? Vastaa ihmeessä ja jatketaan tähän jännään tilanteeseen. Asaville ei ole enää monta miehiä meillä, mitenköhän tässä tulee käymään. Tämä tästä täytyy etsiä tälle. En tiedä, mutta joo, ei ole suolu. Suolupelaaja, muistakaa tyylis.com-takaus ja tilat kannet tapahtumat ensimmäisenä. Muistakaa katsoa kuvaukset tärkeät ja muut. Kuvauksessa löytyy katsoa linkit ja muut tiedot. Muun muassa millä kuvailen näitä videoita löytyy tiedot kuvauksesta. Kannattaa aina katsoa ja soittolistat varsinkin. Joo, minä olin Suolupelaaja. Jatketaan sitten seuraavan kerran lisää Unsolilta Legacy of Summonista ja seuraavan kertaan. Heippa!